Katusanelia Hassan Nasti, Katusanelia Hassan ja Katusanelia Vinci Vino. Lähti kiinti näyttää tasaiselta sieltä arvottuun kärkeen numerolla 3-3-6. Nyt sieltä kontaktia kakkospaikalla. H6 menee nyt sillä puolelta oikea ja numerolla 4-4 H6. Hattel Nasti on siinä kakkospaikalla tietysti. Ja kirjoitin tulee maaliin, mutta H6 numerolla 3 vie tässä voitona kolmas kalvasta. Yhtä kanttailu.